Прежен пирин, чал нас петтых мечен кода ен килбу, сих ихтуй кузи то стухенге. Тазавалан мечен кода ен килван войтай, пьязио кого венен килбах. Metsäalan ammattilaisten joukossa oli vain 3 naista. Snezana Dindabrinka osallistui mestaruuteen ensimmäistä kertaa. Tänä vuonna hän valmistui teknikumin metsätalous- ja metsäpuistotalouslinjan 3. kurssilta. Vaikka ei heti uskoisi, Snezana onnistui ystävystymään jopa moottorisahan kanssa. Pelkäsin moottorisahan jyrinää lapsuudestani asti. Koitin voittaa pelkoni ja se onnistui. Koko homma veti puoleensa. Innostuin siihen. Hän innostui sen verran, että vei toisen sijan World Skills-mestaruuden puun kaatajasarjassa. Nyt hän oli valmis mittelemään voimia tässä kilpailussa. Jossakin vaiheessa olin vähällä itkeä. En ole kovin tyytyväinen tulokseeni, mutta se on parempi kuin olla kaatamatta puuta. Se on vaikea. Puu on raskas, sen kaataminen on raskas tehtävä minulle, koska olen toista painoluokkaa. Metsurit kisailivat muutamassa lajissa, muun muassa puun kaadossa moottorisahalla ja oksien karsinnassa, alta päältä sahauksessa, tarkkuuskatkaisussa sekä teräketjun vaihdossa ja moottorisahan huollossa. Tuomarit, metsäalan ammattilaiset, arvioivat kilpailijoiden suoriutumista. Toimin tuomarina jo pitkään, yli 15 vuotta. Itsekin osallistuin joskus tällaisiin kilpailuihin. Tärkein kyky on arvioida oikein, eli tiukasti ja kylmäverisesti. Mestaruuden 25-vuotisjuhla vietettiin Käenmäellä lähellä Chalnaa. Sääolosuhteet, tuuli ja sade häiritsevät kilpailua, mutta urheilijat eivät ole lannistuneet vaikeuksien edessä. Koskaan aiemminkaan sää ei ole ollut suotuisa. Satoi lunta tai vettä, oli aurinkoista tai tuulista. He ovat tottuneet kaikkeen ja kun kyselin tänään, että onko joku vastaan, niin vastaus oli ei. Kaikki ovat valmiita osallistumaan säästä huolimatta. Mutta on liian aikaista rentoutua. Tiukassa kisassa voiton vienyt Andrei Sidor edustaa Karjalaa yleisvenäläisissä kilpailuissa elokuussa.